Joo, iltaa. Tuossa hetken syötiin kasviksia ja kalaa. Tällaista ja tuossa hetken sitten ukkosti ja sato, mutta ei ollut kauaa. Ja joo, nyt mä tiedän sen asian, miksi mulla ei ole vielä vaihdettu niitä parveken olohuoneen, parveken ja keittiön ikkunoita. Tai ei ole niitä vaihdettu. Kun mun on tässä lappu, jossa mä lukasen, ne aloittivat vasta laittamaan noita näitä, eli olohuoneen, parveken ja keittiön niiden ikkunoiden ja oven asennusta vasta 2. heinäkuuta. Aloittivat tekemään viikko sitten. Ja huomenna tulee 7 päivää, eli viikko sitten aloittivat tekemään. Ja ei ole 2 viikkoon tehnyt yhtään mitään, vaikka lapussa luki, että ne aloittaa tekemään sen heti heinäkuun alussa. Tekemään sitä parvekeremonttia, ikkunoiden ja näiden asennusta, mutta ei. Mulla ne on ottanut vain 1 ikkunan pois. Ja tämmöistä, niin siinä se on se vastaus, jos joku ihmettelee, miksi mä olen evakossa. Ja mä olin laittanut jo kesäkuussa kamat jo siistinyt paikan, että ne pääsis tuleen tekemään, mutta kun ei ole tehty kohta kuukauteen mitään, niin on se vähän ihmetystä, että kuukauteen ei ole tehty mitään. Tai yli 2 viikkoa on tehty mitään ja sitten aloittu vasta tekemään näitä hommia. Näin. Ja sen takia mä en siellä nyt ole kotosalla sen takia, kun mä olen jo pakannut kaikki kamat sivuun, että ne pääsis tekemään sen remontin loppuun. Näin. Semmosta. Tässä oli laput siitä. Mulla on tässä laput sitten, että mikä homman nimi, ja yllätyin itse, ettei ne ole melkein yli 2 viikkoon aloittanut tekemään sitä. Olohuoneen ikkunoiden, parvekeoven ja keittiön ikkunoiden uusien asennusta. Niin ei ole 2 viikkoon tehnyt ja sitten aloitti vasta 22. päivä tätä kuuta. Ja nyt on kohta 28. ja 7 päivää tulee, 29. päivä tulee, tasan 7 päivää plus viikonloput, siinä viikonloput välissä. Eli tämmöstä. Joo, kyllä se kohta valmistuu sitten ja pääsen sitten ja eikä lukenut tossa, että koska ne huomenna, monenko aikaan ne mulla huomenna vaihtaa ne ikkunat ja nämä systeemit vaan. Keskiviikkona pääsee sitten siivoileen ja tällaista. Kyllä se tästä pikkuhiljaa iloksi muuttuu ja kohta on sitten, pääsee taas sitten sitten ja katsotaan nyt sitten, en tiedä tuleeko äijäniltaan keskiviikkona vai ei, en tiedä yhtään mikä on tilanne. Ja tossa justiin puhuin VT:n kanssa tossa ja tällaista, mutta katsoo nyt sitten miten viikonloppu etenee sitten. Eli ei muuta kuin oikein hyvää maanantai-iltaa vaan kaikille. Ja nyt tuntuu, että olisi sauna, ihan kuin olisi saunassa olisi käynyt. Koko ajan sellainen olo, että olisi saunassa käynyt oikein kunnolla. Ja tällaista. Ei mun sen kummempaa, niin nyt on pieni tiedote, että näin. Just katsoin kalenterista, niin siinä meni, ettei ole mitään tapahtunut, niin näin se menee eteenpäin. Luulin, että kun siinä remonttisuunnitelma lapussa luki, että se ikkunoiden ja ovien ja ikkunoiden asennus alkaa heti heinäkuun alussa, mutta ei alkanut, vaan heti 22. päivä alkoi vasta niiden asennus. Näin. Ei muuta mulla kuin tällaista ja tämmönen tiedote tällä kertaa ja kyllä se tästä pikkuhiljaa. Mitä sinä tykkäät tästä kuumuudesta? Onko sinun mielestä 5/5 vai 0/5? Mä voin sanoa itse, että se on 1/5. Ei ole mun makuun näin kuuma. 15-16 astetta lämmintä olisi minulle, se on minun mielipiteeni. Minä tykkään siitä lämmöstä, mistä lämpöasteista sinä tykkäät. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.